Kyllä on hienoa. Mm. Tosi hienoa. Hyventääkö? Valo on todella ihmeellinen, kun vaikea hiihtääkin, kun ei hahmota ollenkaan tätä valkoista niin kuin taivaan ja maan rajaa ja suksien, mitä edessä on. Tämä on tosi jännä. Hyvin tämä hanki kantaa kanssa. Kantaa tosi hyvin. Joo. Siellä menee kesäreitä. Joo. Hyvää huomenta, Suomi. Siinä on meidän jääkaappi. Joo. Paksut valkoiset eristeet. Joo. Kyllä elämä voittaa taas. Kyllä on semmoinen fiilis. Että kyllä se tästä. Se tästä taas lähtee. Joo. Tästä se lähtee. Tässä sisällä pyörää. Jääkaapissa. Umpihankeen ollaan painamassa Montelin majaa kohti. Nousu on saman verran kuin tämmönen tavallinen Pohjois-Suomen laskettelurinne. Hieno paikka. Suksisukat, joo. Yeah. Eiköhän ne on hyvät, niillä päästään tosta pahtamaan tonne mäkeen. Tällaisia kartoppat. Joo, eli on vaatii joka hengä meidän Seppo. Mä siirrytkö, että Montekki oli pois prikker upp. No ei, oli pois voin. Blå himmel från förresten. Temperaturen stiger lite. Var det ganska kallt här på morgonkanten. Kring 20. Tippar på att det kanske är något 15 grader nu i det här skedet. Vackert så det förslår.
kyllä tässä reissussa on oma tiukka luonteensa, kun pakkastaa kunnolla ja on tämmöset uusolat. No niin. Tankkaa suoritettu. Ei muuta kuin baanaa.